yksi niin kuin semmoinen iso hämmästyksen aihe holokaustin kohdalla on se, että sen suunnittelivat, panivat alulle, toteuttivat ja veivät loppuun tavalliset ihmiset, jotka osana arkipäivän rutiineja olivat oppineet tappamaan. Moikka ja tervetuloa Kujalla-podcastiin. Täällä puhutaan ajankohtaisista asioista ja teologiasta. Tänään minulla on vieraana Pasi Turunen, joka on Patmoksen toiminnanjohtaja. Ja keskustelemme holokaustista ja mitenkä holokausti voitaisiin tulevaisuudessa myös välttää. Toisen maailmansodan aikana 1940-luvulla 6 miljoonaa juutalaista murhattiin Natsi-Saksan toimesta ja samassa holokaustissa kuoli myöskin miljoonia muita ihmisiä, slaavilaisia, vammaisia, homoseksuaaleja ja niin edespäin. Yksi kuuluisista uhreista oli myös Dietrich Bonhoeffer, joka oli saksalainen luterilainen pappi, joka kuoli uskonsa tähden ja koska hän vastusti natsien valtaa. Samaan aikaan kun luterilainen kirkko kuitenkin myötäili natsivaltaa. Miten kouluttautunut kansa saattoi järjestelmällisesti suostua tällaiseen kansanmurhaan ja mitenkä saattoi olla niin, että myös kristityt eivät kaikki vastustaneet tällaista hirvittävää asiaa. Voisiko sama tapahtua nykyään ja minkä takia jotkut ihmiset tänä päivänä kieltävät koko holokaustin tapahtuneen? No niin, Pasi, tässä on hirveä määrä kamalia kysymyksiä. Paljon asiaa. Ja kauhea teema, mutta sä oot itse asiassa hyvin kiinnostunut holokaustista, oot kirjoittanut siitä ja oot tutkinut siitä tosi paljon, niin mikä sua tässä asiassa kiinnostaa? Oikeastaan noi äsken mainitsemasi asiat itseäänkin suuresti kiinnostaa, että miten tällainen oli mahdollista niin sanotussa sivistyneessä Euroopassa, että mikä sai kokonaisen kansan, tässä tapauksessa nyt Saksan kansakunnan semmoiseen moodiin, että menettivät kosketuksen semmoiseen normaaliin ihmisyyteen ja alkoivat nähdä erityisesti juutalaiset, mutta myöskin muita ihmisryhmiä, romaneita ja näitä mainitsemia tässä niin sellaisena, että heidät täytyy niin kuin tuhota. Osaksi se liittyy tietysti niin kuin Saksan laajentumispyrkimyksiin ja tämän kaltaisiin, mutta kyllä siellä oli sitten ideologiaakin taustalla, mutta se on iso kysymys, se on iso kysymys. Koskettaa edelleen. Mm. No näitä asioita nyt tässä vähän sitten puretaan. Sä oot myös itse käynyt fyysisesti siis näillä tapahtumapaikoilla. Oot käynyt muun muassa Auschwitzissa, Puolassa, oot käynyt Latviassa. Niin minkälainen kokemus oli käydä sitten näillä oikeilla tapahtumapaikoilla? Sanoisin näin, että kyllähän näistä niinku dokumentteja on tehty ja on tehty elokuvia ja kaikkea tällaista, mutta paikan päällä niinku olla koko sen alueen niin kuin ympäröimä. Se on äärimmäisen mieleenpainuva kokemus. Auschwitzhan on, siis jos ajattelee Auschwitz-Birkenau-leiriä, Auschwitz-Birkenau oli yksi osa Auschwitzin suurta kompleksia, semmoinen 44 kilometrin laajuinen alue. Siellä on erilaisia leirejä ja muistan, kun tultiin sille alueelle ja opaskin sanoi, että tässä on joidenkin arvioiden mukaan niin jokaisella 4 senttimetrillä ihmisen tuhkaa. Niin yhtäkkiä sä niin kuin alat tajuta, minkälaisesta mittakaavasta on kysymys. Ja sitten siinä on se tuttu pitkä junaraide, joka nähdään kuvissa ja olet siellä paikan päällä. Mutta sitten erityisesti mieleeni on myöskin jäänyt matka tuonne Latviaan, Riigaan. Olisiko ollut 2016 tai jotain tällaista. Teimme Patmos-lähetyssäätiön semmoinen ystävien ryhmämatkan sinne. Latviassahan vietetään aina heinäkuun alussa, 4. heinäkuuta, tällaista holokaustin muistopäivää, kun natsit valtasi Latvian 1. heinäkuuta ja sitten 4. heinäkuuta polttivat Latvian Riigan kaupungissa tämmöisen hyvin perinteikkään juutalaisten synagogan. Olimme siellä ja matkaryhmän kanssa sitten opas vei meidät Bikerniäkin metsään, jonne tuhansittain juutalaisia vietiin noissa vaiheissa. Mä muistan sen tunteen, kun kuljettiin sitä pitkää käytävää myöten. Oli semmoinen kuuma, lämmin kesäpäivä. Just sellainen kuin voisi kuvitella, että kun Riigan kettoa tyhjennetään ja juutalaiset viedään laumoittain ammuttavaksi ja tuhottavaksi sinne. Linnut laulaa, on hiljaisuus. Tuntuu semmoinen, mä muistan vieläkin semmoinen metsämansikan tuoksu nenässä, kun kuljettiin sitä käytävää pitkin. Sitten tullaan
joukkohaudan äärelle, jonne niin kuin monien viimeinen matka päättyy, niin se jotenkin se kokemus siitä, että tämä oli monille semmoinen viimeinen matka, on äärimmäisen pysäytettävä se tuhansille. Ja sitten se mittakaava, kun puhutaan, mainitsit tuossa näitä lukuja, niin 6 miljoonaa juutalaista, miljoonia muita sitten toki niin kuin mainitsit, niin siinä hukkuu usein se, että jokaisen numeron takana löytyy ihminen. Stalin sanoi aikanaan, että yksi ihminen on tragedia, miljoona on tilasto. Ja tämmöisten suurten lukujen taakse niin kuin usein unohtuu se, että miten suuresta inhimillisestä tragediasta on kysymys. Mutta tuommoisella paikoilla kun käy, niin se palautuu mieleen. Nähdään Auschwitzin museossa massoittain aikuisten ja lasten kenkiä. On silmälaseja, röykkiöittäin, matkalaukkuja, jäämistöä, hiuksia, joita leikattiin irti. Puhutaan todellisista ihmisistä. Ja sitten palataan taas siihen alkukysymykseen, minkä tuossa just esitit, että miten tämmöinen oli mahdollista, että ihminen tekee toiselle ihmiselle jotain tällaista. Ja miten vältettäisiin, että semmoista ei enää pääsisi tapahtumaan. Mä paha pelkään, että kehitys on menossa siihen suuntaan, että sama epäinhimillisyys on toistumassa. Eri asiayhteyksissä tosi. Niin, kyllä. Tässä on tietenkin kiinnostavaa sekin, että tavallaan me eletään sellaisessa ajassa, jossa ehkä semmoinen valtakäsitys on se, että me koko ajan kehitytään ja me koko ajan tavallaan niin kuin parannutaan ja tullaan paremmiksi ihmisiksi, mutta sitten kristillinen ihmiskäsitys on täysin päinvastainen, että sen mukaan ihminen on syntinen ja se on aina syntinen tavallaan. Et tietenkin kun meillä on kristillistä kulttuuria ollut, niin se on parantanut monia asioita, että autetaan heikkoja ja hoidetaan sairaita ja niin edespäin, mutta kuitenkin se ihmisen syntisyys on niin myrkyllistä, että se voi... Joo. Sieltä nousta. Joo, ja nyt ollaan silleen niin kuin asian ytimissä. Mä olen joskus miettinyt juuri tätäkin näkökulmaa, että miksi ihmisten oli vaikea uskoa holokaustiin. Muistan lukeneeni aikana esimerkiksi Elie Wieselin kirjan, kun hän kertoo omista kokemuksistaan. Se oli pieni kirjainen yö. Se oli yksi ensimmäisiä kirjoja, mitä mä luin liittyen holokaustiin. Hän kertoo siitä, miten heidän kyläänsä ensimmäisen kerran tulee uutisia siitä, että natsit ovat vieneet rekkalasteittain juutalaisia ja ampuneet heitä metsään. Ja sanoit, että hekin, siis juutalaiset, eivät saattaneet uskoa, että ihmiset voi niinku tehdä toisillensa tällaista. Ja sitten joku rabbi Shlomo katoaa pitkiksi ajoiksi ja sitten hän tulee sinne kylään huutain ja valittain, mitä on tapahtunut. Ja kukaan ei usko tätä rabbia, että mitä hän kertoo, olisi voisi olla totta. Ja ehkä se, mitä nyt sanon seuraavaksi, ei soveltunut nyt heihin, mutta noin yleisesti tämmöisen niin kuin maallistuneen ihmisen on siis vaikea käsittää sitä, että on olemassa pahuutta, koska me ajattelemme, että ihminen on pohjimmiltaan hyvä. Ja tietysti Raamattu osoittaa meille, että hei, se todellisuus ihmisestä, ihan niin kuin Jeesuskin sanoi näin, että jos te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja. Siis kyky niin kuin ymmärtää hyvän tekemistä ei ole kadonnut, mutta kuitenkin ihminen pohjimmiltaan synnin turmelema on pahuuden valtaama. Ja joissakin olosuhteissa tämä pahuus saattaa päästä niin kuin pidäkkeettä esiin ja kumpuamaan ja tulokset on sitten todella niin kuin verisiä, niin kuin on nähty. Ja sitten just siinä, kuinka tärkeä laki on ja sellainen niin kuin oikea ja oikeudenmukainen laki, joka tavallaan pidättelee sitä ja asettaa rajat sille, että se ihmisen pahuus ei voi pidäkkeettä. Mutta sitten lakeja voi aina muuttaa, jos ajatellaan, että lait on vaan ihmisten tekemiä. Tähän, jos ajatellaan holokaustin yhteyttä, niin semmoinen huippu pysähdyttävä elokuva, Kenneth Branagh pääosissa, jonka nimi oli... suomeksi lopullinen ratkaisu muistaakseni. Ja se on lähes niin kuin reaaliajassa tehty elokuva, dramatisointi tammikuussa 1942 tapahtuneesta kuuluisesta Wannseen konferenssista, jossa natsit kokoontuivat niin kuin miettimään, miten lopullinen suunnitelma toteutetaan. Ja siinä on yksi tämmöinen kohta. Siellähän siis valtaosa näistä osallistujista, joita siellä oli, niin näähän oli insinöörejä, yliopistokoulutettuja ja ei heillä ollut niin kuin mitään juutalaisten tuhoamista vastaan. Se oli heille logistinen kysymys. Siellä mietittiin vaan se, että miten tämä ratkaistaan, mutta sitten siinä yhdessä kohdassa on tämmöinen dialogi, jossa joku siellä pöydän ääressä sitten valittaa, että kun laki sitä ja laki tätä. Ja yhdessä vaiheessa sitten Branagh, joka esittää siinä pääosaa, niin sanoo, että Führer on laki, muuttakaa lakeja. Että siis jos lait on vaan ihmisten tekemiä ja meillä on tämmöinen käsitys siitä, mikä on oikea ja väärä, että se on vaan ihmisten mielipiteitä, niin sitä voidaan aina muuttaa. Natsien mielestä he toimivat oikein, koska heillä oli semmoinen käsitys, että juutalaiset eivät ole täysin ihmisiä, heidät voidaan hävittää. Että siis kyllä me ollaan todella
tähän ei siis, holokaustiin ei löydy tietenkään yhtä ainoaa selittävää syytä, mutta siellä on kyllä taustalla tämmöiset hyvin syvällä kulkevat maailmankatsomukselliset merivirrat, jotka ei ehkä niinku pinnan päälle näy. Ja sen takia on ihan oikein niinku miettiä niitä myöskin joskus. Ja sitten tässä tulee tietenkin mieleen se, että no Jumalan laki on se nyt 10 käskyä kiteytettynä, että tavallaan, että mitenkä tärkeä on tuntea se 10 käskyä, mitenkä tärkeä, että se 10 käskyä, että se on todellakin niin kuin Jumalan antama laki, jonka pohjalle sitten tehdään ihmisten lait, että jos tavallaan se pohja sieltä poistetaan, niin sitten tosiaan lailla se on sitten mielivaltaista. Kyllä. Joo, ja siinä on juuri tämä ajatus, että Raamatussakin nimenomaan, että oli Jumalan antama laki. Ja sitten vaikka tuli kuninkaita, niin aina kuninkaiden valtaan astuessa täytyy kirjoittaa kopio siitä laista. Ja heidän piti muistaa, että vaikka kuningas tavallaan oli kansakunnassa ylin, ja tietysti siihen aikaan hyvinkin despoottisia monet, niin heidänkin yläpuolellaan oli vielä jotain, oli Jumala, jolle he oli vastuussa. Ja jos tämä niinku unohtuu, niin tietysti sitten menetetään hyvin paljon. No jos puhutaan vähän siitä holokaustista nyt sitten tarkemmin, niin mitenkä järjestelmällistä ja suunniteltua sitten juutalaisten ja näiden muiden ihmisten murhaaminen oli? Kyllähän se oli hyvin järjestelmällistä lopulta. Siitä on pikkusen tutkijat pohdiskelleet siis sitä, on kahdenlaista koulukuntaa, että oliko natseilla alusta alkaen suunnitelma tämmöisestä joukkotuhannasta vai kehittyykö se tämmöiseksi sitten esimerkiksi sotamenestyksen myötä. Ja esimerkiksi Christopher Browning, joka on tämän holokaustin historian niin kuin yksi tämmöisiä ykköstutkijoita maailmalla, toteaa, että todennäköisesti niin ihan aluksi ei suunniteltu sitä, että juutalaiset tapettaisiin, mutta oli erilaisia suunnitelmia lähettää heidät vaikka jonnekin Madagaskarille. Jos olette kuullut semmoisen lausahduksen, että painukaa niin pitkälle kuin pippuri kasvaa, niin se saattaa olla taustalla tästä Madagaskar-suunnitelmasta, koska Madagaskarilla oli erityinen pippurilaji, joka siellä kasvaa. Niin. No se ei koskaan toteutunut, mutta sitten siinä vaiheessa, kun natsien sotamenestys oli hyvää ja tila laajeni sinne itäänpäin, niin huomattiin, että meillä on valtava juutalaisväestö. Ja siinä vaiheessa tuli sitten ehkä enemmän niin kuin pinnalle tämä tuhonta. Auschwitziakaan ei perustettu alun perin siis tämmöiseksi tuhoamiksi leiriksi, vaan se piti olla tämmöinen mallikaupunki natsien tämmöistä hienosta teollisuusjutusta. Ja sitten siitä siellä oli tarkoitus käyttää vankeja niin kuin vankityövoimana. Mutta jälleen kerran sitten, kun tämä sotamenestys kasvoi, niin siitä tehtiin myöskin tuhoamisleiri, joka oli siis yksi näistä kuuluisimmista tietysti. Eli se siinä vaiheessa niin siitä tuli hyvin tuommoista teollista ja tehokasta. Natsit pitivät tarkkaa kirjaa näistä surmatuista juutalaisista. Yksi maailmanhistorian parhaiten dokumentoituja kansanmurhia valitettavasti oli seurauksena. Ja sitten kun tietenkin sota tai liittoutuneet rupes lähestymään Saksaa ja muuta ja todettiin, että nyt me ollaan tässä häviämässä, niin sitten näitä todisteita alettiin hävittää, polttaa, mutta silti niitä kuitenkin. Niitä jäi valtavasti jo. Siis Auschwitzista tuli kiire lähteä ja natsit tuhosi kaiken mahdollisen, räjäytti nämä krematoriot. Ja siellä on edelleen niin kuin ne rauniot nähtävinä, kun ihmiset käy siellä katsomassa. Mutta niiltä kiireessä unohtui hävittää. Muistaakseni se oli Auschwitzin viraston rakennus, jossa oli siis massoittain dokumentteja. Ja ne on tietysti ollut tutkijoilla sitten käytettävissä muun muassa siitä, että mitä Auschwitzissa tapahtui. Ja toki sitten jos aineistoa ajatellaan, niin on siis kirjallisten todisteiden lisäksi on erilaisia valokuvia, salautettuja valokuvia krematorioista ja niiden toiminnasta ja silminnäkijöiden todistuksia ja vartijoiden ja ihan viime päiviin saakka joitakin tämmöisiä. Jos nyt Auschwitzista puhutaan, niin Auschwitzissa toiminut lääkäri, etunimeä muista, mutta Münch oli hänen sukunimensä, oli oikeudessa tuomittavana ja hän tunnusti ja todisti, että kaikki tämä on totta. Mitä Auschwitzista kerrotaan, että hän oli itse näkemässä siellä ja osallistui omalta osaltaan kaikkeen tähän. Että siis kyllä todisteista ei todellakaan ole niin kuin pulaa tässä. Ja sitten on itse nämä leirit. Siellä on paikkoja, jotka on rekonstruoitu, mutta siellä on myöskin ihan aitoa niin kuin aluetta. No holokaustin kieltäjät sitten tänä päivänä sanoi, että no okei, ehkä siellä oli leirejä, ehkä siellä oli ihmisiä, mutta sitten tämä ei pidä paikkaansa, että niin suuri määrä nyt olisi oikeasti siellä tapettu, niin mitä sä tähän sanot? He ovat väärässä.
Niin kuin sanottu, tämä on maailmanhistorian parhaiten dokumentoitu kansanmurha. Holokaustin kiistäjät lähtee tosiaan siitä, että joko yrittävät vähätellä siis uhrien lukumäärää, kiistää sen, että liikutaan siellä 6 miljoonan juutalaisen tuntumassa. He puhuvat ehkä, että on joitakin satoja tuhansia, maks miljoona, ja hekin ehkä tauteihin ja tämän kaltaisiin kuoli leiriolosuhteissa. Ja toisaalta he yrittää kieltää just tämmöisen järjestelmällisyyden, joka natseilla siinä sitten oli. Mutta kyllä nämä kaikki asiat on hyvin dokumentoituja. Se on mielenkiintoista. Siis mua on aina kiinnostanut se, että miksi joku ihminen ja millä perusteella joku ihminen tulee johonkin toiseen johtopäätökseen asioissa. Ja täytyy niin kuin miettiä sitä, että jos joku kiistää holokaustin, niin sitten herää se kysymys, että kenen kaiken pitäisi silloin olla väärässä. Ja silloin kaikkien silminnäkijöiden, kaikkien kirjallisten dokumenttien pitäisi olla väärässä. Kuolemanleireiltä selviytyneiden todistajien pitäisi olla väärässä. Natsien, jotka on myöhemmin ollut oikeudessa ja tunnustaneet näitä tekoja, heidän pitäisi olla väärässä. Holokaustin kiistäjien argumentti tässä kohdassa on niin epäuskottava kuin voi olla. Mutta helposti semmoinen maallikko, joka ei ole tutustunut kaikkeen tähän aineistoon, niin tulee mukaan vedetyksi semmoisen hänelle hyvin vieraaseen maastoon, jossa jäädään argumentoimaan yksityiskohdista jostakin, milloin jostakin kaasukammion oven tiivisteistä tai ovisilmästä tai että minkä värisiä ruumiiden piti olla, jos ne on surmattu tällä tavalla. Ja siinä menee ihan niin kuin pääsekaisin, että toinen voi puhua hyvin asiantuntevasti, kuinka paljon tarvittiin koksia, että saatiin jotkut uunit palaamaan ja riittikö sitä niin kauan. Ja sitten saadaan herätettyä tämmöinen epäilyksen siemen. Ja lopputulema kuitenkin on, että nämä kaikki tämmöiset väitetyt todisteet holokaustin kiistämisen puolesta, niin ne on asiayhteydestään irrotettuja yksityiskohtia, jotka ei sitten niin kuin omassa asiayhteydessään kestä kriittistä tarkastelua. Eli tavallaan kun keskitytään liikaa tällaisiin detaljeihin. Niin, niin ei nähdä metsää puolta. Niin, just joo, näin, kyllä, että joo, hukataan joo, sitten kokonaiskuva. Jos sen verran, niin kuin mainitsin noista dokumentaatioista, että esimerkiksi on olemassa dokumenttia, näistähän löytyy valokopioita esimerkiksi netistä tänä päivänä valtavasti. 29. päivä joulukuuta 1942 Himmlerin allekirjoittama ja Hitlerin puumerkillä varustettu muistio, joka osoittaa, että se on ollut hänen pöydällään. Hän on lukenut ja kuitannut sen luetuksi. Saksan näiden kuoleman partioiden toiminnasta Einsatzgruppe C ja D, jotka elokuusta marraskuuhun 1942 ampui 363 000 juutalaista. Ja kaikki on niin kuin paikkakuntakohtaisesti raportoitu. Hitler ei siis ollut tietoinen, että tämmöinen massiivinen tuhoaminen oli käynnissä. Tai sitten toinen vähän pienemmässä mittakaavassa, mutta samalla tavalla tärkeä dokumentaatio, kun näin joskus jossakin tämmöisen viittauksen tämmöisen suomalaisten uusnatsien ja holokaustin kiistäjien aineistossa, että ei ole yhtään edes ruumiinavauspöytäkirjaa, joka todistaisi, että ihmisiä olisi kaasutettu. Toki siis natsithan tappoivat juutalaisia muullakin tavalla kuin kaasukammioissa, mutta kaasukammiot on hyvin niin kuin keskeinen ollut esimerkiksi Auschwitzissa. Mutta elokuussa 1943 Auschwitzin komentajan asiakirjoista löytyy tieto, että sieltä siirrettiin 87 juutalaista Natzweilerin leirille Ranskan lähistöllä, Ranskassa Strasbourgin lähistöllä. Ja samaan aikaan Strasbourgin anatomisen instituutin asiakirjoihin ilmestyy merkintä 86 juutalaisesta. Kun instituutin johtaja professori August Hirt halusi täydentää omaa anatomista kokoelmansa juutalaisten ruumilla. Heidät lähetettiin sinne Natzweilerin leirille, kaasutettiin siellä elokuun aikana useammassa erässä yksi. Ilmeisesti ammuttiin ja sen takia siellä on merkintä ollut, että ruumis oli pilalla. Ja sitten kun liittoutuneet vapautti Ranskan, niin he löysivät nämä ruumiit sieltä instituutin tiloista ja suorittiin niille ruumiinavaukset ja kuolinsyyntutkimuksen. Ja kuolinsyyntutkimuksen perusteella kaikki oli kuolleet hengitettyään syönivetykaasua, joka on siis sitä, mikä vapautuu näistä vaalean sinisistä syklon B-kiteistä. Eli meillä on siis ruumiinavaus pöytäkirjossakin niin ikävää kuin näin on sanoa, niin ihan niin kuin todisteita siitä, että ihmisiä on kaasutettu. Yksi näistä vangeista tunnistettiin, vanki numero 107969, Menachem Taffel, joka oli Auschwitzin
vanki. Eli jälleen kerran oikeista ihmisistä on kyse. Mm, ja todisteita on hyvinkin yksityiskohtaisesti. Mm. No siis holokaustin kiistäminen ei tosiaan ole vaan, tai se on ikään kuin ehkä saanut vielä jotenkin viime aikoina tai viime vuosina kenties lisää pontta, ja se on tavallaan jopa niin vakavasti otettava asia, että siitä oli Britanniassa siis 20 vuotta sitten 2000-luvun alussa oikeudenkäynti, jossa David Irving, joka itse kieltää holokaustia, niin hän syytti tällaista professoria, joka oli kirjoittanut kirjan ja sitten siinä kirjassa syyttänyt David Irvingiä. Yhdeksi pahimmista holokaustin kiistäjistä ja tämmöiseksi niin kuin antisemiitiksi ja mitä hän käyttikään. Niin. Ja mistä tässä oikein oli kyse? Tämä on hyvin mielenkiintoinen tapaus ja oikeastaan yksi semmoinen impulssi itselleni paneutua esimerkiksi holokaustikysymykseen just holokaustin kiistämisen puolelta oli kun teologian opintojen yhteydessä. Mä aloitin 2003 teologian opinnot, niin Deborah Lipstadtin kirja oli ilmestynyt siellä muistaakseni 1900-2000 otsikolla Denying Holocaust. Ja tämä oli se kirja, joka laukasi tämän Irvingin oikeudenkäynnin, koska siinä kirjassaan hän oli siis esittänyt voimakkaita arvioita David Irvingistä. Ja Irving haastoi Deborah Lipstadtin oikeuden kunnianloukkauksesta. Ja tämä oikeudenkäynti käytiin tosiaan vuonna 2000 Lontoossa. Irving edusti itseänsä, yritti esitellä todistusaineistoa, että holokausti, sitä on rankasti liioiteltu ja se ei ole todellista. Ja sitä seurasi koko maailma sitä oikeudenkäyntiä. Siitä on tehty myöhemmin elokuvakin, hyvin mielenkiintoinen otsikolla Denial, joka kun katsoin sen, niin se vastaa aika hyvin sitä, niin kuin, sitä tapahtumien kulkua, mistä Deborah Lipstadtkin itse kirjoittaa. Ja tuossa oikeudenkäynnissä tietysti niin Irving sai mahdollisuuden esittää kaikki mahdolliset todistusaineistot sen puolesta, että holokaustia on ankarasti liioiteltu ja ei ole kaasukammiossa surmattu ihmisiä. Hänellä oli sitten yksi tällainen iskulause, joka levisi Lontoon lehtien lööpeissä, kun hän viittasi siihen, että ei ole todisteita, että Auschwitzissa olisi ollut kaasukammiossa surmattuja ihmisiä. Ei ole löydetty kaasukammioiden raunioista niitä sellaisia katossa olevia aukkoja, jotka pitäisi löytyä, jos silminnäkijöiden väitteet siitä, että natsit pudottivat semmoisista hormeista Zyklon B-kiteitä sinne kaasukammioihin, niin siellähän pitäisi olla ne aukot siellä. Ja siellä oli, hänen iskulauseensa oli, että no holes, no holocaust. Ja se levisi niin kuin räjähdysmäisesti lehtiin kaikkialle ja Lipstadt oli ihan turhautunut kanssa, että hei, siis tämä on se ainoa, mikä jää ihmisillä mieleen nyt tästä. Kaikki todistusaineisto, mitä me ollaan esitetty, ei merkitse, mitä ihmiset muistaa, vaan aha, no holes, no holocaust. No, joka tapauksessa Irving hävisi sen oikeudenkäynnin niin kuin todella massiivisesti ja oikeuden tuomari totesi loppulausunnossaan muun muassa tämän, että Irvingin oli pystytty osoittamaan, että noin 30 kohdassa, mitä Irving oli esittänyt, niin hän oli vääristellyt todistusaineistoa. Ne ei voinut olla mitään semmoisia bona fide virheitä, mitä tapahtuu kaikille tutkijoille. Että jokainen tutkija tekee virheitä. Välillä tohon suuntaan, välillä tähän suuntaan, niin sitten niitä korjataan. Irvingin kaikki niin sanotut virheet kallistui aina yhteen ja samaan suuntaan. Eli holokaustin kiistämiseen ja Hitlerin toiminnan ja hänen persoonansa valkopesemiseen. Ja hän totesi, että tämä ei ole yksinkertaisesti uskottava. Ja sitten ne oli ihan faktuaalisia virheitä, mitä Irving esitti. Ja hän hävisi sen oikeudenkin, mikä tarkoitti, että Deborah Lipstadt vapautettiin siis tästä kunnianloukkaussyytteestä. Tuon oikeudenkäynnin aikana jo tutkijat tutki näitä Auschwitzin krematorioiden rakenteita ja teki hyvin tarkkoja analyysejä ja löysi ne aukkojen paikat sieltä. Ja se on mielenkiintoista siinä elokuvassa vielä, miten kun se on tavallaan niin kuin ohitse se koko prosessi, niin elokuvan tekijät sitten ihan hiljaisuudessa tekee semmoisen kameraajon siellä Auschwitzin krematoriota kohti ja zoomaa yhteen tämmöiseen aukkoon ja sitten se loppuu se elokuva. Anteeksi, mä pilasin jonkun elokuvakokemuksen, mutta se oli musta aika, että se oli hyvä oivallus siinä elokuvassa, koska se todiste niistä katossa olevista niin kuin hormien aukoista, niin se ei koskaan ennättänyt siihen oikeudenkäyntiin, mikä olisi totaalisesti niin kuin vielä vienyt Irvingin maineen. Tosin se oikeudenkäynti tuhosi Irvingin maineen aika pitkälle ja hän sitten joutui tämmöiseen marginaaliin. Edelleenkin elää ja kirjoittelee ja vaikuttaa ja on semmoinen nimihahmo tuolla holokaustin kiistäjien parissa, mutta hänen maineensa kyllä meni siinä sitten jo
käydä kunnolla. Mutta erittäin mielenkiintoinen merkittävä vaihe, koska siinä kaikki nämä holokaustin kiisteen argumentit punnittiin ja ne osoitettiin kyllä täysin köykäisiksi. Joo, se on kiinnostavaa, että mitenkä, että sitten kun aika kuluu, niin historia muuttuu. Joo. Tai historian tulkinta muuttuu, että tavallaan se, mikä on ollut ehkä sille sukupolvelle, joka on elänyt tiettyä aikaa itsestään selvää, niin tosiaan sitten kun mennään eteenpäin, niin sitten voi niin kuin ihan minkälaisia tahansa tavallaan tulkintoja nousta. Joo, ja se on yksi, miksi tämmöinen holokaustin kiistäminen on niin, mä sanoisin, moraalisesti paha. Mua on pikkusen järkyttänyt jopa sen tiedostamme, että kun mä joskus aloin kirjoittelemaan näistä holokaustin kiistämisen asioista, niin olen törmännyt siihen, että jopa niin kuin kristityiksi tunnustavien keskuudessa esiintyy holokaustin kiistäjiä. On semmoisia trolleja, jotka mulle yrittää kirjoitella aina, kun mä näistä kirjoitan jossakin blogeilla ja mä en noteraa heitä. Mutta siis mä olen henkilöksi sitä mieltä, no niin kuin kristittynä ja raamattu uskovana Jeesuksen seuraajana, että jos seurakunnassa olisi joku henkilö, joka levittää tämmöistä holokaustin kiistämistä, niin se olisi minusta ihan niin kuin erottamisperuste siinä, missä aviorikkojien tai muiden tällaisten, jotka niin kuin elävät synnissä, eivätkä tahdo tehdä parannusta. Että se on hirveää, että joidenkin ihmisten tragedia, sitä käsitellään näin vastuuttomasti. Eli Wiesel on sanonut näin, että holokaustin muiston kieltäminen merkitsee ihmisten tappamista kahdesti. Ja sen takia niin kuin sitä ei koskaan saisi unohtaa. Kyllä. No, jos puhutaan sitten siitä, että kun tämä holokausti varsinaisesti tapahtui, eli miljoonia ihmisiä tosiaan vietiin pois kodeistaan, siirrettiin gettoihin, vietiin keskitysleireille, ammuttiin tai kaasutettiin, niin kyse on niin valtavasta joukosta ihmisiä, että sitähän on täysin mahdotonta tehdä täysin salaa. Eli tavallaan ihmisten siellä, tavallisten ihmisten on ehkä täytynyt kuitenkin ainakin suurimman osan tietää, että jotain on meneillään. Vai mitä sä tiedät tästä, että kuinka paljon ihmiset tiesi, että mitä on, tai tavallinen kansa tiesi? Joo, sit on vaikea uskoa, tai pitää kai uskottavana, että varsinkaan niin kuin siis noiden keskitysleirien lähistöllä, siis kaikki niin kuin Saksan valloittamilla alueilla, Puolassa, Saksassa, ne keskitysleirejä oli valtavasti, muutamat oli varsinaisia tuhoamisleirejä. On aika vaikea uskoa, että siellä ei olisi tiedetty. Liittoutuneethan teki sen, että kun nämä leirit vapautettiin ja avattiin, niin sieltä tuotiin sitten kaupunkien asukkaat katsomaan ja osittain he joutuivat näitä ruumiita myöskin sitten siellä joukkohaudoista kaivomaan ja siirtämään ja niin kuin näkivät, että mitä siellä todellisuudessa on tapahtunut. Vielä niin kuin tiedät, mä toistan itseäni, mutta se kuulostaa uskomattomalta ajatukselta, että ihmiset eivät olisi tienneet, mitä siellä on käynnissä, koska kysymys oli kuitenkin siitä, että koteja tyhjennettiin ja ihmiset niin kuin vuosikausia heidän naapureina olleet ihmiset katoavat ja heidät viedään milloin junilla, milloin rekka-autoilla ja eivät koskaan palaa ja pidätykset ovat julkisia ja tällaista. Niin en itsekään niin kuin usko, että ihmiset olisivat voineet olla täysin tietämättömiä tästä. Ja tietenkin tosiaan niin sitten kun se alkoi, niin että piti ruveta pitämään keltaista tähteä vaatteissa. Muuten tavallaan se alkoi tällaisella niin kuin selkeällä syrjinnällä. Joo, siis niin, gettoon laittaminen ei ollut mikään salaisuus. Kaikkihan sen tiesivät, että juutalaiset laitettiin gettoihin ja tällä tavalla. Ja jossakin vaiheessa getot tyhjennettiin, mihin ihmiset menivät. Jotain heille tapahtui. No, ihmistenhän tai yleisesti kansan piti hyväksyä tällaiset toimet, että se saattoi tapahtua. Eli mitä Saksassa sitten tehtiin, jotta kansa saatiin hyväksymään se, että se on oikeudenmukaista, se on oikein ja pakollista nyt sitten viedä juutalaiset gettoihin ja toimia näin? Joo, siinä on siis tämmöinen itse asiassa Irvingin oikeudenkäynnissäkin todistajana toiminut Auschwitz-tutkija, jonka kirja nyt otin mukaan tuohon. Robert Jan van Pelt totesi tällä tavalla, että yksi niin kuin semmoinen iso hämmästyksen aihe holokaustin kohdalla on se, että sen suunnittelivat, panivat alulle, toteuttivat ja veivät loppuun tavalliset ihmiset, jotka osana arkipäivän rutiineja olivat oppineet tappamaan. Et siitä oli tullut jotenkin niin arkipäiväistä näiden niin kuin natsienkin elämässä, että joku Auschwitzin komentaja saattaa niin sanotusti lähteä aamulla töihin, antaa pusun poskelle vaimolle ja sitten koppalakki päähän ja sitten hommiin ja palata töihin illalla
vaimo ja lasten pariin viettämään hyvää kristillistä joulua. Ja sitten taas seuraavana päivänä takaisin töihin. Eli siitä oli tullut heidän elämässään näin arkipäivästä. Ja se, että esimerkiksi Saksassa ei ihmiset nousseet tällaista vastaan, ei gettoja eikä juutalaisten syrjintää, kristalliyö, jossa tuhottiin juutalaisten kauppoja. Ja joku on sanonut näin näistä tutkijoista myöskin, että sivusta seurat, vaikka kaikki kristityt eivät osallistuneet holokaustiin, niin kaikki sivusta seuraajat käytännössä Saksassa olivat enemmän tai vähemmän siis kristittyjä, jotka olivat kasvaneet kristillisissä kodeissa ja kristillisen tradition piirissä. Ja niin kuin mä tuossa jossakin vaiheessa sanoin, niin ei varmaan ole mitään yhtä ainoaa sellaista selittävää syytä. Taloustieteilijät etsii syitä Saksan talouskehityksestä, lamasta, inflaatiosta, työttömyydestä ja sitten tulee Hitler, joka lupaa työpaikkoja ja nyt meillä on tämmöinen talouden pelastaja. Tai sitten sotilashistorioitsijat etsii syitä ehkä Saksan nöyryytyksestä ensimmäisessä maailmansodassa ja miten Hitler lupaa tehdä Saksasta taas suuren. Yksi semmoinen ehkä niin kuin vähemmän tutkittu alue, tai voi olla, että ei, mutta semmoinen, mikä ei ole saanut riittävästi huomiota, on tietysti niin kuin Saksan tämmöisen yliopistoeliitin ja nimenomaan niin kuin teologiassa tapahtuneen kehityksen vaikutus. Et jos mennään historiassa kauas taaksepäin, toki niin Euroopassa vaikutti tämmöinen korvausteologinen ajatus vanhastaan. Ikävä kyllä Augustinus, joka on antanut paljon hyvää läntiselle teologialle, toi mukaan ajatuksen tämmöisestä vaeltelevasta juutalaisesta, joka on kirottu ja pois maastansa. Tosin Augustinuksen ajatus, että juutalaisia saa tappaa, heidät täytyy säilyttää elossa, että he säilyvät todistuksena aina siitä, miten he ovat hyljänneet Jumalan ja niin edelleen. Ja sitten kun tehdään valtavasti väkivaltaa laajalle historialle ja rutistetaan sen lyhyen, niin tietysti Martti Luther, joka kirjoitti pamflettinsa juutalaista heidän valheistaan, jossa kehotetaan polttamaan synagogat ja tuhoamaan koulut ja estämään juutalaisia opettamasta lapsiaan ja talmudit on hävitettävä ja kaikki tämä. Ja sitten 1700- ja 1800-luvulla Saksan yliopistoteologiassa alkaa tämä, minkä me nyt tunnemme tämmöisenä saksalaisena liberaaliteologiana. Siellä on sellaisia kuuluisia nimejä kuin Fichte, Semmler, Schleiermacher, jonka kohdalla jokainen itseään kunnioittava konservatiivi sylkäisee olkansa ylitse. Näiden niin kuin liberaaliteologian yhtenä ajatuksena oli tästä esimerkiksi Eero Kuparinen kirjassaan Aleksandriasta Auschwitziin mainitsee, että he kehittivät tämmöisen ajatuksen siitä, että kristinusko on enemmän tämmöinen niin kuin indo-eurooppalainen uskonto ja juutalaisuus on jonkinlainen semmoinen niin kuin kiusallinen ja semmoinen niin kuin jälkeen jäänyt uskonto, ei oikein semmoinen todellinen. Ja kristinuskokin rodullistettiin tämmöiseksi indo-eurooppalaiseksi. Ja sitten yksi välähdys vuonna 1902 assyrologian perustaja Friedrich Dillich pitää kuuluisan luennon Babel und Bibel, jota on kuuntelemassa keisari Wilhelm II myöskin. Ja siinä hän leimaa koko vanhan testamentin halvaksi kopioksi mesopotamialaisista ja baabelilaisista tarustoista. Se on hänen mielestään täyttä petosta, juutalainen uskonto on petosta. Ei ole mitään patriarkkoja, ei ole mitään patriarkkojen historiaa. Siis koko juutalaisen kansan historia, niin kuin se Raamatussa esitetään, se on hänen mielestään petosta. Ja se pitäisi korvata hänen mielestään germaanisilla sankaritarustoilla. No me tiedämme, 30-luvulla tuli mies, joka ammensi voimakkaasti tämmöistä germaanisista sankaritarustoista. Eli siellä oli myöskin tapahtunut niin kuin teologian maailmassa tämmöinen liike, joka oli käytännössä kieltänyt juutalaisen kansan yhteyden Raamatun historiaan. Sanoi, että se historia on täyttä petosta. Ja tämä kansa, joka sanoo olevansa Jumalan valittu kansa, juutalainen uskonto, niin sillä ei ole mitään todellisia juuria. Ja tässä maaperässä sitten niin Saksan kansa kasvaa siihen kristillisyyteen, jota Hitlerkin osaa oivasti käyttää hyväkseen silloin, kun hän tarvitsee ääniä. Hitlerhän vihasi kristinuskoa, se kuuluu hänen pöytäpuheissaan. Hän ei Jeesuksesta tykännyt millään tavalla ja kristinusko oli semmoista heikkojen uskontoa. Mutta kun se sopi hänen tarpeisiinsa, niin hän osasi niin kuin tätäkin pelikorttia käyttää. Ja sitten kristinuskoa muutettiin semmoiseksi saksalaiseksi versioksi kristinuskosta, jossa hakaristilippu oli alttarilla ja kaikkea tällaista tuotiin siihen kuvaan mukaan.
Eli jollakin tavalla niin kuin Saksan kansa oli uskonnollisesti, maailmankatsomuksellisesti, varmaan taloudellisesti ja sotilaallisesti ehdollistettu. Ja jollakin tavalla kaikki nämä, miten sanoisi, niin kuin pahat merkit maailman historiassa juuri tuohon aikaan, niin kuin Saksan historiassa, tuli yhteen. Se pitkä historia, kristinuskon juutalaisvastaista historiaa, Saksasta tapahtunut teologian tutkimuksen kehitys, taloudellinen tilanne, Saksan omat vaiheet ensimmäisessä maailmassa, kaikki tämä tulee onnettomalla tavalla yhteen 30-luvulla. Mm-hmm. Mutta kansa on siis omaksunut tämmöisen asenteen jo, niin ei ehkä ole niin hämmentävä ajatella sitä, että miksi kansa ei lähtenyt vastustamaan sitten tällaista toimintaa siitä kuultuaan ja ymmärrettyään. Mm-hmm. Ei edes sitä, että juutalaisia pannaan gettoon ja heitä viedään keskitysleirelle. Eli sillä on väliä, että mitä me teologisesti ajatellaan asioista ja tavallaan, että mikä on se sellainen suunta, mihinkä meidän teologinen ymmärrys kehittyy. Siis koska sitten tavallaan, kun jos se menee väärille raiteille, niin sitten se voi mennä tosi väärille. Silloin on jäljet hirvittävät. Niin. Kyllä. Tästähän on kiinnostava tietenkin Dietrich Bonhoeffer, tämmöinen yksittäinen henkilö, joka hänkin kasvoi tällaisessa niin kuin uskonnollisessa tai luterilaisessa perheessä ja rupesi lukemaan teologiaa, mutta sitten sai sellaisen hengellisen herätyksen opiskeluaikana ja tuli sitten enemmän tällaisiin konservatiivisen teologiseen käsitykseen asioista ja oli hyvin aktiivinen natsivallan vastustaja. Kyllä. Ja he perusti tämän, oliko se tunnustuksellinen? Joo, tunnustuskirkko. Sitten. Niin mikä, Bonhoeffer oli yksi kristitty, joka sitten vastusti kuitenkin tätä. Kyllä. Ja oli sitten muitakin, niin mikä heitä sitten yhdistää tai mikä heissä on erilaista, että he rohkeni nousta tätä hallintoa vastaan? Se on hyvä nostaa Bonhoefferin ja joidenkin muidenkin nimi, jotka ehkä vähemmän tunnetaan, jotka näkivät tämän kehityksen Saksassa. Eivät kaikki kristityt niin kuin tietenkään myötäilleet Hitleriä, mutta hintahan tietysti oli kova. Tietysti pari muutakin nimeä, jota tulee mieleen, joka kannattaa mainita. Vähemmälle huomiolle on jäänyt nuori kristitty opiskelija tyttö nimeltä Sophie Scholl, joka alkoi julkaista tällaisia natsihallinnon vastaisia kirjoituksia, levitti niitä yliopistokampuksella. Hän jäi kiinni, hänen opiskelijatoverinsa natsit teloittivat hänet kirjaimellisesti giljotiinissa. Hänestä on tehty elokuva, joka kannattaa joskus katsoa. Mikä heidät sitten niin kuin erottaa, niin mä en itse ole Bonhoefferin elämäkertaa lukenut, jonka Erik Metaksas on kirjoittanut. Kannattaisi minunkin se lukea, mutta mä ajattelen, että heitä yhdistää tietysti tajunta siitä, että uskon pitää vaikuttaa todellisessa elämässä. Kaikki ihmiset ovat Jumalan kuvaksi luotuja, arvokkaita. Ja sitten jollakin tavalla sen uskon pitää myöskin vaikuttaa todellisessa elämässä ja siitä joutuu maksamaan hintaa. Pitää olla valmis maksamaan hintaa siitä, mihin uskoo. Ja jos tätä valmiutta ei ihmisellä ole, niin sitten on helppo vain myötäillä niin kuin ajan henkeä, mitä tapahtuu. Mä ajattelin, että näissä kolmessa mainitsemassani henkilössä niin yhdistyy tämä syvä tajunta myöskin siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja heidän kohdallaan se tietysti nousi semmoista vakaasta kristillistä uskosta. Kyllä tuohon aikaan oli sitten myöskin kristittyjä perheitä, jotka piilottelivat natseja. Aina ei ole varmaa, kuinka syvä heidän vakaumuksensa oli. Joskus tiedetään, että siihen vaikutti rahalliset kimmokkeet, että juutalaiset, jotka tulivat jollekin maatilolle, jossa oli kristittyjä, niin heitä piiloteltiin, koska saatiin aineellista hyötyä. Ja sitten kun se aineellinen hyöty oli käytetty, niin sitten heidät luovutettiinkin natseille ja tämän kaltaista. Mutta sitten on myöskin ihan hyväntahtoisia kristittyjä, jotka todellakin niin kuin ottivat sen riskin ja piilottelivat natseja. Joten siellä jollakin tavalla siinä tässä raamattuun ankkuroituvassa kristillisyydessä, jossa se on sydämen todellisuutta, niin siinä on myöskin voimavara vastustaa pahuutta vaikeina aikoina. Mutta se on iso haaste ja tässäkään niin sanotaan, että se vaara, joka piilee meillä kaikilla, kun mä palautan taas mieleen sen, mitä von Pelt sanoi, että tavalliset ihmiset olivat niin kuin arjen keskellä oppineet tappamaan, että ihmisen henki voi tulla niin arkipäiväiseksi, että se ei enää tunnu miltään. Silloin meidän pitää olla valveilla näiden kehityssuuntien kanssa, että ei menisi niin kuin ajan virran mukana. Hmm.
Tässä ehkä nyt sitten tulee säätys mieleen myös, että on tällaista kulttuurikristillisyyttä, niin kuin meilläkin tietenkin Suomessa ja muissakin länsimaissa. Tavallaan me ollaan ympäröity tällaisella kristillisellä sanastolla ja juhlilla ja muilla ihan niin kuin se kansa siellä natsi-Saksan aikaan. Mutta sitten, että jos puuttuu se Jumalan ikään kuin todellinen tunteminen ja jos on vääristyneet ajatukset ehkä jopa niin kuin luomisesta tai vaikka että evoluutiosta, jos kaikki on tällaista, että no asiat vain kehittyvät ja voimakkaat selviävät ja heikot sitten jäävät sinne matkan varrelle, niin niillä kaikilla on sitten voi olla hämmästyttävä vaikutus ihmisen arvoihin ja moraaliin. Joo, tämä on erittäin hyvä huomio. Siis jos kristinuskosta tulee vaan sellaista niin kuin pintakulttuuria, mutta se sisältö menetetään, niin tietysti se jonkun aikaa se säilyy, mutta sehän on sitten vähän niin kuin sellainen lahopuu, että jossakin vaiheessa se kaatuu, se ei niin kuin kannattele. Ja toinen, mitä viittasit tuohon evoluutioon ja darwinismiin, niin kyllähän Hitler oli tämmöinen sosiaalidarwinisti, joka omissa ajatuksissaan niin kuin halusi toteuttaa vaan tai edesauttaa luonnonvalintaa, että Saksan kansa nähtiin vahvana. Ja tämäkin oli tietysti yksi sellainen ideologinen asia, joka oli lyönyt niin kuin koulujärjestelmässä koko Saksan kansan läpi, että Saksan kansa on tämmöistä erityisten vahvaa herrarotua. Ja sitten nämä alemmat ihmisluokat, niin ne voidaan poistaa, koska tätähän tapahtuu luonnossa koko aika. Että vahvemmat eläimet hoitaa heikommat pois ja tällä tavalla. Että kyllä ei darwinismin niinku roolia tässä voi millään tavalla sivuuttaa, vaikka tietysti sitten ne, jotka evoluutioteorian nimiin vannovat, niin pyrkivät jotenkin niinku etäännyttämään itsensä tästä darwinismista, joka oli siellä kyllä vahvasti Hitlerillä mukana. Kyllä. No, jos puhutaan vielä hetki tästä päivästä ja siitä, että antisemitismi ei ole nyt mihinkään tosiaan kadonnut. On tosiaan näitä holokaustin kieltäjä, mutta sitten ihan tällaista antisemitismiä eli juutalaisvihaa. Ja se on kasvussa Euroopassa, synagogia on poltettu ja niin edespäin. Niin millä kaikilla eri tavoilla se näkyy, että antisemitismi on kasvussa ja miksi? Jälleen selittäviä tekijöitä on paljon. Yksi on ehkä semmoinen tämän nykyinen tämmöinen kiihtyvä tiedonvälityksen maailma. Internethän on räjäyttänyt pankin tässäkin merkityksessä. Jos me ajattelemme holokaustin kiistämistä tässä tapauksessa, niin sehän on noussut myöskin pinnalle hyvin voimakkaasti just tämän internetin myötä, koska tieto on niin kuin yhden tai kahden hiiren klikkauksen päässä. Antisemitismi on nousussa. Tässä on mennyt ihan tarkkoja tilastoja pysty muistamaan, mutta Yhdysvalloissa ja niin Euroopassakin, kun on tutkittu, niin on huomattu, että tämmöiset antisemitistiset hyökkäykset ovat lisääntyneet. Ja niitä esiintyy jopa samassa määrin kuin niitä esiintyy 30-luvulla. Hyökkäyksiä juutalaisten synagogiin ja kauppoihin ja kadulla yllättäen jonkun juutalaisen kimppuun. Näitä on siis lisääntyvässä määrin ja se on tietysti se on tavattoman huolestuttava ilmiö. Se on ihan niin kuin kokonaan oman semmoisen tutkimisensa ansaitseva alue. No sitten yksi tällainen trendi, mikä on myöskin tietenkin kasvussa ehkä nykyään, on se, että ihmisoikeusjärjestöt ja tavallaan kaikki tällaiset humanistiset tahot myöskin kritisoi yhä vahvemmin Israelia, tietenkin Israelin politiikasta ja palestiinalaisten kohtelusta ja niin edespäin. Ja Israelia voidaan jopa haukkua apartheid-valtioksi. Niin mitä mieltä sä tästä olet, minkälaisia perusteita tälle paljonko on? Meillä on aikaa? se on se seuraava. 5 minuuttia. Okei, tiivistä. Joo, siis täytyy tiivistää taas rajusti, koska tämä on tietysti niinku yksi huolestuttava ilmiö, että niinku hyvää arvostusta nauttivat tämmöiset kansalaisjärjestöt ovat viime aikoina erityisesti tuottaneet sellaisia raportteja, joissa on hyvin voimakas tämmöinen, voidaan sanoa antisemitistinen pohjavire. Tietenkään he eivät itse tunnusta, he kieltävät tämän, mutta otetaan esimerkiksi hiljattain tuossa helmikuussa 2022 ilmestynyt Amnestyn raportti, jossa Israel syytettiin apartheid-valtioksi. Kesällä meidän mainostelevisiossamme Helsingin piispa Teemu Laajasalo ja Amnesty-johtaja Frank Johansson ottivat yhteen tästä raportista. Ja piispa Teemu Laajasalo sanoi, että kun Frank Johansson sanoi, että tämä antisemitismi on semmoinen kortti, joka aina vedetään esiin siinä vaiheessa, kun Israelia kritisoidaan, niin Teemu Laajasalo yhtäkkiä täräytti ja sanoi, että hetken, että uusnatsithan puhuu tällä tavalla, että antisemitismi on joku kortti, joka otetaan aina esiin
niin kuin kritiikin välttämiseksi. Ja siinä on ehkä niin kuin suurilla tämmöisillä kansalaisjärjestöillä, jotka ovat ansainneet maineensa aikanaan taistellessaan toisin ajattelijan puolesta. Semmoinen jonkinlainen sokea piste, kun he tekevät paljon hyvää työtä, mutta Isalin kohdalla joku semmoinen merkillinen niin kuin pakkomielteinen tarve aina tarttua Isaliin. Jokainen tajuaa, että Israel on Lähi-idän ainoa todellinen demokratia. Apartheidia ei siis ole se, että niin kuin esimerkiksi Amnestin raportissa sotketaan jatkuvasti tämä, kun kävin sen huolella lävitse, että jos Israelissa asuu pysyvällä oleskeluluvalla asuvia, mutta ei kansalaisia, kohdellaan laissa eri tavalla kuin niitä, jotka ovat Israelin kansalaisia. Toisin sanoen Israelissa asuvia arabeja, jotka eivät ole kansalaisia, mutta asuvat vaikka Itä-Jerusalemissa pysyvällä oleskeluluvalla, jos heillä ei ole lupa äänestää kansallisissa parlamentti- tai presidentinvaaleissa. Se ei ole merkki apartheidista, vaikka raportti antaa ymmärtää, että on apartheidia. Meillä on ihan samanlainen laki Suomessa. Ei täälläkään oleskeluluvalla asuva ei-kansalainen saa äänestää presidentin ja eduskuntavaaleissa. Mutta tämä menee jatkuvasti sekaisin. Ja se, miksi tämän kaltaista raportti on huolestuttavia just tässä ilmapiirissä, jossa antisemitismi nousee, on se, että se kylvää sellaista vääränlaista ja suoranaisesti niin kuin valheellista ajattelua Israelin valtiosta, joka on kuitenkin juutalaisen kansan historiallinen turvapaikka ollut sieltä 40 perustamisestaan saakka jo aikaisemminkin sitä, mutta sinne juutalaiset ovat muuttaneet turvaan. Ja se on juutalaisen kansan, voisi sanoa, sellainen kuin viimeinen turvapaikka siinä vaiheessa, jos asiat käyvät ahtaalle. Mä muistan joitakin vuosia sitten, olin Israelissa kuuntelemassa eräässä luokkahuoneessa Venäjältä Israelin muuttaneen äidin kertomusta, joka sanoi, että he yrittivät Venäjällä aina suvussa niin kuin peitellä juutalaisuutta, mutta aina se nousi jotenkin esiin ja oli vainoja ja syrjintä. Ja lopulta he muuttivat Israeliin. Ja hän sanoi, että vaikka he mitä tekivät, niin aina niin kuin heidän juutalaisuudestaan heitä jollakin tavalla syrjitti. Ja sitten hän sanoi tämmöiset sanat, jotka jäävät itselleni mieleen, että minusta tuntuu, että Jumala ei antanut meidän unohtaa meidän olevan juutalaisia. Ja ajattelen näin, että Israelin valtio on niin kuin tärkeä ja sitä ei saa, niin kuin, vaikka on olemassa legitiimiä kritiikkiä, niin Israelin syyttäminen perusteettomasti apartheid-valtioksi ei sitä ole. Se hipoo, ellei jo ole, niin antisemitismiä ja ruokkii sellaista todella niin kuin vaarallista ilmapiiriä maailmassa. Mm. Joo, me eletään tällä tavalla mielenkiintoisia aikoja, koska kaikki tällainen syrjinnän vastaisuus ja absoluuttinen tasa-arvo ja ihmisten oikeudet ja kaikki on niin keskeisissä asemassa meidän ajassa, meidän yhteiskunnassa, mediassa, julkisessa keskustelussa, joka paikassa. Mutta sitten tavallaan se on vähän sellaista, se ei ole aina ihan tasapuolista sitten se, koska se ei välttämättä, se perustuu ehkä enemmän ideologiaan kuin sitten vaikkapa Jumalan lakiin siitä, että kaikki olisi todellisuudessa tasa-arvoisia. Joo, ja niin kuin vanha sanonta sanoi, niin devil is in the details. On helppo ottaa tämmöisiä sinänsä tärkeitä ja merkittäviä termejä, tasa-arvo, oikeudenmukaisuus. Mutta pitäisi aina katsoa, että mikä se niiden sisältö on, koska jos ne tyhjennetään asianmukaista sisällöstä ja niitä ei ankkuroida johonkin niin kuin ihmisestä riippumatta, meidän mielipiteistä riippumattomaan todellisuuteen. Ja niin kuin tuossa viittasit, niin Jumalan sanaan ja siihen, että Jumala on olemassa, josta ihmisen arvo viime kädessä niin kuin määräytyy. Niin silloin meille jää nämä tyhjät sanat, mutta ne synnyttää voimakkaita tunteita. Ja niitä voidaan alkaa käyttää sitten aivan väärissä asiayhteyksissä perustelemaan käytännössä niin kuin mitä tahansa toimintaa. Puhutaan semmoista käsitteiden kavaltamisesta ja mun mielestä tämmöistä on voimakkaasti ilmassa, että ihmisoikeuksien nimissä ja oikeudenmukaisuuden tasa-arvon nimissä saatetaan jopa tehdä siis semmoista, joka, jos ajattelee nyt antisemitismiä ja holokaustia, holokaustin kiistämistä, Israelin syyttämistä apartheid-valtioksi, niin kun kaiken tämän päälle vedetään semmoinen, että mehän ollaan vaan niin kuin hyvänlaisella oikeudenmukaisuutta ja totuutta ja tasa-arvoa ja kaikkea tällaista tässä ajetaan, niin silloin näitä termejä käytetään väärin, kun ei kiinnitä huomiota, mikä se todellisuus on. Kyllä.
Joo, ja eli nyt tässä ollaan käyty läpi vähän, että mitenkä, mitä holokaustissa tapahtui ja miksi sitä kielletään ja mitkä on sitten sen historialliset todisteet ja et tavallaan, että minkä takia jotkut ihmiset sitten kuitenkin vastusti sitä, vaikka joutui ehkä maksamaan hengellänsä siitä. Niin mitä sä sitten ajattelet, että mitä tästä kaikesta voi nyt sitten oppia, että uutta holokaustia tai tällaista kansanmurhaa ei syntyisi, että mitkä on sellaisia asioita, mitä meidän tulisi ottaa varteen, ehkä nyt erityisesti kristittyinä. Joo. Meidän pitää ottaa, jos me puhun ihan niin kuin kristittynä ja Jeesuksen seuraajana, niin kyllä meidän pitää ottaa Jumalan sana todesta. Meidän pitää ottaa vakavasti se kysymys, että se mitä Jeesus on opettanut, niin se kuuluu meidän elämään. Pyrkiä ojentautumaan elämässämme Jeesuksen opetusten mukaan. Koska jos se menettää merkityksensä, niin silloin kaikki muut semmoiset vieraat vaikutteet ja ideologiat alkaa muokkaamaan meidän ajattelua ja jopa meidän niin sanottua kristillisyyttämme ihan toisenlaiseen suuntaan. Et meidän täytyy voimakkaasti pitää kiinni siitä ja korostaisin vielä sitä, että meidän täytyy pitää kiinni kristittyinä siitä kristillisen kirkon perinteisestä hyvästä ajatuksesta, että Raamattu, koko Raamattu, vanha testamentti, uusi testamentti, 66 kirjaa, on Jumalan pyhän hengen erehtymättömän virheettömästi inspiroimaa Jumalan sanaa. Ja siitä se saa sen arvovaltansa, että se mitä Raamattu puhuu, sen Jumala puhuu. Ja siihen niin kuin sitoutuminen on sitten se avain niin kuin kristityllä. Ja sitten tietysti Jeesus muistuttaa, että täytyy olla valmis maksamaan tästä uskostansa hintaa myöskin ja seistä niin kuin oikeiden asioiden takana. Mm. Ja ehkä tänä päivänä, kun meillä on tosi paljon ideologiaa ja idealismia tässä meidän ajassa, niin tavallaan se semmoinen, että kun Raamattu puolet, tai no Raamattu nyt kokonaisuudessaan sisältää tosi paljon historiaa ja nimenomaan maailman historiaa, mutta siis juutalaisen kansan historiaa. Ja se on hyvin realistista ja se on hyvin karua ja hyvin kamalaa itse asiassa, mutta se ehkä on hyvä tavallaan semmoinen muistutus meille siitä, että kuinka inhorealistisia totta. Me ollaan tai kuinka inhorealistista tämä meidän elämä sitten loppujen lopuksi on ja että kuinka tärkeää meidän on tuntea historiaa, että me ei toistettaisi aina niitä samoja juuri näin. Virheitä. Juuri näin. Joo, ja tuossa on mielestäni hyvin hyvä ajatus tuo, että on kaksi semmoista, niin kuin, jos sanotaan, että pidemmän ojasta allikkoon, niin toinen on ideologia ja toinen semmoinen idealismi. Että näiden välimaastossa meidän pitää pystyä niin kuin navigoimaan ja siinä mielestäni Raamattu Jumalan sanana auttaa elämään niin kuin sen todellisuuden kanssa, että meidän täytyy tiedostaa, että se pahuus on meissä itsessämme. Se ei jossakin meidän ulkopuolella ja siksi meidän täytyy niin kuin varjella itseämme ja sydäntämme Kristuksessa. Hyvä. Kiitos paljon Pasi Turunen. Kiitos kun sai tulla. Joo, mahtavaa. Ja kiitos kaikille kuulijoille ja katselijoille ja palautetta tästä jaksosta voi lähettää osoitteeseen kujalla.podcast@gmail.com. Kiitos ja palataan ensi kerralla uusin jaksoin. Moi moi!